No niin, Vermas. Miltä nyt tuntuu? Todella hyvä. Ensimmäinen EK takana. Niin. Toi. Iisisti työn nutulla. No niin, anna palaa. Tykkää. Toi oli ihan innokas. Nätisti se vaihtaa, hei. Se ei ole mikään ihan puupää. Sano uudestaan. Ei ole ihan puupää, se näin vaihtaa nätisti. No, mutta kun on nähnyt semmosia, tiedätkö, kun... Ei, se on vaan niinku survotaan. No, sehän tuli hienosti.